Meidän tietojen mukaan sä oot ollut varmaan 20 vuotta käyttämättä alkoholia jo. Muistatko sä sen hetken, että milloin sä päätit lopettaa sen tai mikä johti siihen? No kyllä mä muistan hyvin elävästikin, että olisiko ollut 27. heinäkuuta Aika hyvin. 2006. Okei. Mulla on tatuoitu tuohon ensimmäinen 8.2006. Mä pidän sitä päivää niin kuin ensimmäisenä selvänä päivänä. Siinä oli viikko ennen sitä, niin meillä oli isot juhlat tupaan tulijasta, mitkä kesti 3 päivää. Ja sitten me oltiin lähdössä Jenkkeihin, vielä piti lähteä vielä 1 viikonloppu aikaa. Perjantaina lähdettiin ulos ja sunnuntai-aamuna mä olin sellaisessa hämärässä paikassa, mä en kehtaa sanoa missä paikassa. 5-6 sunnuntai-aamu ja pääsin kattoo. Mä en ole kirkon miehiä, mutta jollain tapaa sellainen fiilis tuli, että sä rupesit näkee kaiken, mitä siinä ympärillä on ja missä sä oot. Ja tuli sellainen, niin kuin, että lamppu syttyi päässä, että minkä takia mä oon täällä. Mä oon ollut 2 päivää kateissa. Vaimolla ei mitään hajua, missä mä oon ollut, puhelin kiinni ja mulla on 2 pientä 6-vuotias ja 2-vuotias lapsi kotona ja me tyyli ollaan lähdössä 3 päivän päästä sitten niinku Jenkkeihin takaisin ja niin sen jälkeen niin sitten en oo alkoholin koskenut